Terveppä terve taas kaikille, se on Mr. Jallu taas täällä, ja tänään me aloitamme tämän meidän ihan uuden seikkailun tässä Terrariassa, ja sen nimi on tietysti Reborn Mod. Kyllä, eli nyttenpä, olette varmaan ehkä kuullut tästä Reborn Modista. Hiro on muun muassa maininnut siitä erittäin paljon, ja mä oon nyt ladannut sen, ja mä en ole vielä yhtään, en ole vielä yhtään pelannut tätä modia, joten kaikki mitä tässä modissa tulee minullekin ihan täytenä yllätyksenä. En oo kahtonut Terraria Wikistä, ainoastaan kun lataasin sen, niin katsoin ne latausohjeet, mutta en oo mitään muuta en oo kahtonut. Joten, pidemmittä puheitta, me jo tein meille hahmon ja maailman, mutta mä en oo vielä käynyt tässä, joten tää on ihan eka kerta. Toivottavasti tulee vaan hyvä maailma. Mä tein tästä mediumin, tästä maailmaa, että ei kestä niin pitkään ladata sitä maailmaa. Mutta, finding tile frames. Ja, kohta se tulee. Ja... Noin. Ja, no niin, ihan hyvä paikka. Nyt ei tuhlata yhtään aikaa. Tässä vaan aletaan heti hakkaamaan tietysti tätä. Onko tuo kuparia tuolla? Se on varmaan kuparia tuolla, mikä... Tuolla tavalla on. Tuolla tämä vaikuttaa kyllä vähän täysin samalla tavalla... Samanlaiselta kuin se minun entisenkin talon alku. No. Enpä tuota kovin paljon siitä en välitä, mutta... Niin, eli nytpä tässä onkin sitten tämä uusi maailma, eli kiva päästä, ja sieltä on tullut meidän heti eka vihollinen. Kaikki ne rakkaat slimet jo tulevat sieltä. Kun ei nyt vaan kuitenkaan liian nopeasti tulee, että... Ja tässä seikkailussa minä on sitten... Ordinary Green Slime. Okei. Onkohan sitten jotakin... Unordinary tai jotakin semmosia. Aivan sama kuitenkin meidän ensimmäinen erikoinen vihollinen. Mitäs meillä on? Agile Copper Pickaxe ja sitten ihan tavallinen Copper Short Sword. Ja mä käyn vähän hakkaamassa nuo kuparit tuosta pois. Ja kuten olin sanomassa, että me on tässä seikkailussa me on eniten ehkä niinku tuun panostamaan siihen, että tässä seikkailussa me oikeasti seikkailla enemmän. Että myö ei rakenneta, vaan myö tutkittaa niitä kaikenlaisia mahdollisia, mitä tässä Reborn modissa on. Katsotaan nyt sitten, mitä kaikkea täältä löydetään. Ihan aikana hakattahan tätä kuparin tästä vähän. Mä kyllä tein sen minun talonkin tässä, että siitä ei tarvi huolehtia. Okei, täällä on jo heti ruukkuja. Ei vielä mitään erikoista. Okei, mennään tää tänne päin. Tutkittaa aikana vähän tätä aluetta. Meillä ei oo tässä vielä mikään kiire rakentaa tuota taloa. No täällä mitään erikoista, jos löytyisi vaikka heti alussa jokin semmonen luola. Ja siinä on vähän semmonen isompi lampi. Tuota ei kyllä lähetä ainakaan vielä ylittämään. Mutta tehdään se talo mahdollisimman lähelle sitä meidän spawnin paikkaa. Että sitten jos kuolla, niin meidän ei tarvi kävellä ihan rutosti. No niin. Hypittään tästä näin. 1000 vähän liaaneja ja... No niin, heti tulee ensimmäinen ongelma vasta, mutta... Ei hätää, minulla on ratkaisu kaikkeen. No niin, hypittään nyt vähän tästä... Kerättää yksi sieni. On, siinä onkin vähän sitten isompi. Daddy Green Slime, no niin. En halunnut kyllä tuota ihan heti kyllä käydä vielä tappelemassa, mutta... Okei, eli on tämmösiä erilaisia slimeja. Armored Green Slime. Mitäs niinku se meinaa? No, yritähän tossa. Ei toi kovin armoredi tainnut olla. Mihinkäs me tehtäisiin meidän taloon? Tässä voisi olla ihan hyvä, on tämmönen tasainen maasto. Ja tämän nimi on Ryan. Okei, Ryan. Erittäin tämmönen kunnon amerikkalainen miehekäs nimi. Okei. Ja sen verran mie kyllä tiiä, että mie on nähnyt sen Hiron trailerin. Tuolla onkin muuten Ironia tuolla maassa. Niin mie on nähnyt sen Hiron trailerin ja siinä on niinku kaikkea tuo uusia asseita ja... Uudet pääviholliset. Se taisi olla joku Phoenix. Tai joku semmonen, joku... kuitenkin semmonen iso lintu. Se voi olla kyllä ihan mielenkiintoinen heti kun me... No mikäs on sieltä tullut? No niin, Daddy Green Slime. Tämä ei kyllä kovin paljon liiku näistä minun iskuista, että... Onneksi ei kyllä hypikkä kovin paljon. No niin, tässäpä on ihan just tämmönen sopiva tasainen alue, mihinkä rakennetaan sitten tämä meidän talo. Mä näet vaan pupu tulee siihen kirveen eteen. No niin. Teki samat kuin viime Let's Playssäkin.
Okei, ja sitten ihan ekana tähän. Hetkinen, mitäs nämä? Blue Station, used for elemental gem objects. Mitä ihmettä? Aivan sama, hetkinen, tää on varmaan muuten sitä uutta Capture the Gem tai joku semmonen, kun nehän tota no niin sanovat, että ne pistää sen myöskin tähän. Tän, jos tää on vähän nopeammin scrollais tässä. Tää on tämmönen muutama puuseinä. Ja muutamalla tarkoitan tietysti ihan, että älyttömän monta. Pysytäänkö me tätä? Niin, no me otetaan nyt jo tässä heti, että ihan ei vaan unohu. Että siinä oli ja tuo, wooden hammer. Katsotaan. Noniin. Ja nyt se tulee vielä takaisin samaan paikkaan. Rakennetaan tähän tämmönen pikkunen mökki minulle ja Ryanille. Loistava nimi yllä. Sattu. Vähän parempi kuin joku Garrett. Jäämä tämmönen ihan riitä. No niin, ja sieltä tulee. Onko tää sitten taas tämmönen armored vai toxic? No, tähän en kyllä halu koskea. No mutta tännehän se tulee tietysti. En halu tietää minkälaisia myrkkyvaikutuksia sillä on. Okei. Noin ja tästä jaetaan. Eiku hetkona. Kumpi olisi parempi? Olisiko se tuossa, että jos me tuosta jaetta se kahtia? Joo, no niin nyt se on ainakin vähän tasavertaisempi. Tää voi olla vaikka minun niin kärret. Tai ei, Ryan. Ryan saapi tuon isomman. No niin, sitten vaan täytetään tämänkin talon seinillä. Kohta pitää varmaan tehdä muutama soihtukin tänne. Saahan tuon Ryan muuttamaan tänne. Aina kun me sanon tuon Ryan nimen, niin se pitää sanoa oikein sille mahdollisimman miehekä, se on Ryan. Näin. Mä tälle nopeammin nyt tässä laitetaan, läpäytetään nämä tänne seinin kiinni ja noin. Noni, sittenpä. Bench, ja me kerättiin muutama shurikenkin jo tuossa. Onhan mulla tota geeliä ihan tarpeeksi. Jos nyt se vähän nopeammin menis tonne ylöspäin. Tää on vaikka 12, mutta mitä riittää ihan hyvin. Yksi tähän ja yksi tähän. Ja sitten tietysti ovi ja tuoli. Tai ja sitten vielä tietysti pöytä. Aha, no jopa se nyt on nappoitu äsken. Okei, eli no. Noin. Ja sitten tuoli ja vielä pöytä. Noniin, eli ovi paikalleen, sen jälkeen tuoli ja pöytä. Meidän pitää tehdä vielä toinenkin ovi. Ja noin. Noniin, siinäpä onkin jo meidän heti ensimmäinen tämmönen kodin alku, josta nyt vaan tulee suostuu muuttamaan tänne. Jep. Nähän se onkin jo muuttanut. No niin, hyvä. Ja sittenpä alkaakin jo heti meidän. Ei niin, tuonnekin pitää vielä se ovi tehdä. Olenpas minä tyhmä. Mä sitten vielä. Ja vähän nopeammin, kiitos. Ei nyt noin paljon ylös, mutta siinä. Ja noin. Sitten mennään keräämään nuo raudat tuolta ja sitten lähdetään vähän tuonne päin seikkailemaan, että tulee tämmönen kunnon seikkailullinen yö. Otan nämä puut vaan tästä aikana pois. Saahan kaivettu tuon reitti. Ja mie niinku aio huijata millään tavalla tän Let's Play aikana, tän uuden Let's Play aikana. Että en nää jo käyttää mitään World Weaveri tai mitään semmoista muutakaan huijausohjelmaa. Huijausohjelma oli vähän jotakin omituinen sana. Tai no, mutta kuitenkin. Toivottavasti tuota raattaa tullut nyt on semmonen ihan hyvän verran. Olihan tätä ihan okosti. 91-13. Eiku 14. Ja nyt me sanomme dirtit. Pitää vaan tänne päin.
Yritetään paikata tämä. No, en nyt ihan erittänyt, mutta eikä me nyt kyllä puullakaan halua sitä paikata, että kestäkää se. No niin, mutta sittenpä lähdetäänkin tänne päin. No niin. Heti löytyy tämmönen kiva. Joka ei tietysti sitten johda mihinkään. Niin. Ei vähän tietenkään. Miksi pitäisi? Pystyttiin hyppäämään tuonne ylös sitten. No, tuota hyppy, tai pystyttäisikö myös suorittamaan? Helposti pystyttiin. Okei, okay, no, tässä onkin lisärautta. Yes. Itse kun näitä puita on näin paljon. Tämä kun tästä hakauttaa, niin helpottuu aika lailla paljon. Ja raudat sitten siitä. Ja me aion niinku tehdä näitä jaksoja sillä tavalla, että aina niinku yksi päivä. Tai sitten jos me ollaan niinku luolissa, niin sitten yleensä semmonen joku 20-25 minuuttia. Että aina niinku tämmönen yksi päivä tällä terrariassa, niinku aamun auringon noussun asti. Aion tehdä tätä videoa, mikäs täällä on toksik ja oi, nyt on vähän pahempi homma. Ja noin, huh. Okei. No jos löydettäis täältä vaikka joku semmonen kiva pikkunen luola-alku. Me tiedät, että tää ei oo varmaan mikään hyvä idea lähteä heti ekana yönä, kun ei oo vielä mitään edes semmosia kunnollisia varu... No niin, tuolla alkaakin. Korruption, eli sinne ei mennä. Okei, korruption, niin mä en oo todellakaan vielä valmis nimittäin lähtemään. Ja se, ai, toxic blue slime, okei. No ei se aiheuttanut kyllä ainakaan minulle mitään. En mieti, onko sillä hyökkäykset, onko niillä sitten paljon vahvempia. En tiedä. Mutta kuitenkin on jo ainakin uusia hirviöitä olla jo kohattu. Näinkin alkuun. Hyp. Okei, Daddy Green Slime. Älä seuraa minun, iskä. Noni. No yritetään sitten mennä tuonne toiseen päähän. Korjataan tämä tästä ihan ekana. Pysy sinä vaan, Ryan, täällä. En tiedä, alkaako tuo sitten vähitellen teitä vähän ärsyttämään tuo, kun minä koko ajan sanon tuo Ryan miehekkelä äänellä, mutta... Oh, se onkin vähän eliitti. No niin, hetkonen. Mikä hitto se sinä ole? 97, ei. En aiheuta edes mitään knockbackia sitä vasta... Ei. Nyt on paha. Oi juhu. No niin, ja tää on ihan tavallinen zombi. Nyt pysykää pois. Ei. Mä en niin kyllä oikeesti, mä en halunnut tätä. Okei. No onneksi tuo eliittizombi nyt lähti vähän poispäin. Nyt mun pitää vielä näitten kahden tyypin kanssa vielä hommaa tässä. Jos nää nyt kuolis vähän nopeammin. Joo, tää on kyllä edelle. Tää on paljon hankalampi kyllä huomaa. Joo, nää on molemmat, nää on ihan tavallisia zombeja. Okei, tässä kestää. Sehän pääskin lähelle. Jos nää nyt tässä kuitenkin kuolis ihan kohta. Ai. No se kuoli siihen. Kohta kuolet sinäkin. No niin. Ja nyt takaisin tänne ja... Puuta vaan tuohon. No niin. Eka nyt... Hitto vie. Joo, tuota en kyllä lähde ihan vielä nimittäin tuon kanssa tappelemaan. No, mitenkäs mennee, Ryan? Onko mukava koti? Mikä ei... Ethereal zombie, mikä? No kyllä huomaa, että on nimittäin tähän moddiin on panostettu aika lailla paljon. Sen kyllä näkee heti. No niin, ja. Jos tää yö nyt sitten tästä pikkuhiljaa loppuu. No tää eka jakso nyt ei ihan onnistunutkaan niin hyvin kuin olisin luullut. Tämän seikkailun kannalta, mutta kaikkea ei voi aina saada.
no. Hitto, me tehdään se. Älä tapa. Nyt on Ryankin kyllä joutuu vähän puolustamaan siellä itseänsä. Minä haluun nimittäin lähteä seikkailulle. Okei. Kohta tulee se iso järvi, mutta myöhän mennään se yli. Aa, siellä onkin tippunut tähti. Jos me nyt vaan päästään sinne asti. Mutta me ei päästä tuonne ylös, koska meillä ei ole tarpeeksi palikoita. No niin, tää on varmaan... Joo, tää on normaali. Okei. Mitenkä hemmetin syvää tää on? Ai apua. Nyt tää tulee kyllä sattumaan, mie tiiän tän. Ai, apua, ei, mie tuun kuolemaan. Nyt hypi vaan. Hetkinen, mikä ihme tää paikka oikeesti on? Tää on joku vedenalainen luola ja mie kuole. Hitsi! Ei yhtään, ei mitään valloa, ei valotikkuja. Soihdut ei toimi veden alla. On tuolla ainakin kyllä tommonen demonialttari, mutta... No, yritetään uudelleen. No niin, yritetään tehdä vaikka semmonen pikkunen silta. Otahan oikeestaan. Näitä tämmönen muutaman kappale. Tää on 60, eiköhän se tuo riitä. Ja jos ei riitä, niin tehdään lisää. Hypittään päästä vähän nopeammin. Ja Deadly Bolt Zombie, mikä ihme tämä? Vähän omituisesti hän tuo kyllä tuossa hötky, mutta... No siinä kaksi! Hötkönä! Mitenkä tää tää? Jack Shackle, no niin! Mennään vähän kyvyttää tässä. Jack Shackle tuokin plus 1% damagea, no niin. Ja tää Deadly Zombie, okei. Nyt vaan menee. Tää on nämä... Apua. Okei, nyt vaan rakenna. Nyt on nimittäin hankala. Okei, Bolt Zombi. Okei, nyt ei oo helppoa. Ei, tätä mien halu, Noniin, ja voi hitsi. No pitihän sitä nyt jotakin... ei voi olla nyt näin hankalaa. Noniin, ja eliitti zombikin tulee vielä siellä. Joo, ehkä mietin nyt kuitenkin sillä tavalla, että mie pysyn tämän. Tämä yö vielä ihan täällä kotona, seuraavassa. Tai ei meidän tarvi vielä ihan heti kyllä lopettaa sitten, kun tuo aurinko nousee. Zombie. Deadly zombie, eliitti zombie, mikä toxic zombie, sitähän sitä tässä vielä odotetaan. Ja sitten se oli joku ihme se Joku vielä se omituinen zombie. Ja se tulee taas. No niin, onko näilläkin? Common demon eye, eli näitäkin on vielä erilaisia. Eikä. No niin, se on eliitti kaljuzombi. Eliittiryhmän kuuluvat nämä. Mitenkä täällä on vaan näin vähän tätä helttiä? Sillähän eliitillä zombilla sillähän oli palkasella 97. Common demon idol. Jos niitä tulee semmosia, niin kuin on tämän kokoisia, semmosia muita sitten. Mä oon vähän, että uncommon demon eye. No. Mitähän tässä nyt sitten tekis? Hörpätäänkö vaikka teetä? Niin, mutta ei oo pannua ja ei oo teetä. Ja ei oo edes vettä. Enkä tulta. Puuta ois, mutta ei oo mitään tulentekovälineitä. No. Ensimmäiset niinkun tämmöset... Mitä näitä nyt vois sanoa, tämmöset vaikutukset tästä... Reborn modista, niin vois aika lailla sanoa, että hankalampi. Todella paljon hankalampi. No niin, sieltä tulee Deadly Zombie. Okei, Common Demon Eye, selvä. Bald Zombie, Elite Bald Zombie. Deadly Zombie, hetkinen, nää on täysin samaan kokoisia. No tää ei vaan kuulu siihen eliittiryhmään, selvä. Mie en edes halu kuvitella, mitenkä pahasti mie tuun sitten epäonnistumaan niin joissakin vaiheissa, kun tätä peliä pelaatta. Onneksi nää nyt häippyy sitten hittoon tästä, kun aurinko nousee. Pystyisköhän tuohon tekemään semmosen pikkusen reijän tuohon kattoon? Saisko niitä iskettyä siitä?
Saapiko niitä iskettyä? Ja nyt on laskeutus tuohon kohalle. No niin, nyt on tulkkahan nyt sieltä ja katsotaan toimiiko se. No eipä niitä voi tietenkään iskeä sitä katolla. Siihen vuonna. Ja jos nyt se aurinkokin sieltä vähän nousis vähän nopeammin. Aika tuntuu missä Terrariassa ihan täysin samalla tavalla kuin Minecraftissa tää eka yö menee ihan älyttömän nopeasti. Tai eka päivä oikeastaan. No. Mien haluu vielä lähteä niinku koittamaan onneni tuolla. Sitä ei tiedä minkälaisia tämmösiä Demon Eyeita siellä tulee. No Eye tullut vielä isompia. Uncommon Demon Eye. Sieltä tulle. Murtautuu seinien läpi ja tuhoaa taloja ja kaikkea. Tää aina tää alku on näissä tää kaikista hankalin, mut sitten kun saa pidän ekan ne kunnon välineen, niin sitten tää muuttuu paljon helpommaksi. No niin, nyt tuli aamu. Työ lähette poispäin, työt enää hyökkää mun kimppuun. Ryankin voi olla vappana. Ai niin, se piti semmosella miekkillä äänellä, mie saatan nämä pois. Ryan! Nää on ihan kun näettis jotakin kuurupiilloja, me kävelen justiinsa niitten takana. Nää johdattaa mulle tietä, minnekä nää sit ikinä menneekin. Nyt jos ne tekee semmosen kenkun käännöksen, että ne kääntyykin justiinsa ympäri, kun me on niitten lähellä. Ja Toxic Green Slime, se on vähän jumissa tuolla. Hähähähä! Jos nää vaikka pudottaisikin jotakin semmoista ihan hienoa. Ette hylkää vielä minua. Oha, tää tekiikin justiinsa semmosen kenkun käännöksen. No niin, etpä ookaan nyt yhtä pahamaan. Oh, tää kestää. Ouch, no se kyllä iskee sitten aika lujaa. Ja... No niin, ja etkä sitten pudottanut mitään erikoista. Etpä tietenkään, se on zombi. Mitä se voit mukaan kannattaa? No niin, sieltä tulee Ordinary Blue Slime, eli näitäkin on kaikenlaisia erilaisia. No niin. Erittäin kiva tietää. Mitenköhän iso tää järvi on? No tuolla on yks loppu. Ja mikä vuoristo tossa? Okei. Sitten vaan tähän lisää vielä näitä alustoja ja oi! Armored Blue Slime, sen kyllä huomaa. Okei. Mennään tänne päin. Höp! Täältä löytyis, no tuo vaikuttaa ainakin kyllä ihan semmoselta paikalta, että täällä voisi olla vaikka arkkujakin. Täällä mitä luultavimmin on arkkuja. No niin, siellähän tota onkin jo. Yes, kaksi arkkuu. Mutta näähän ei tietenkään sitten sisällä mitään semmoista niinku hyviä. Jos siellä vaikka keihäs ois. Ei, mutta rautaa löytyy, se on ihan hyvä alku. Ja... No ei oo täälläkään. Okei, sieltä tulee taaskin joku slime minun perässä. Tää näyttää, että tää johtaa aika lailla pitkä alas kyllä. Tää on rauttaa. Hyvä. Mä tultiin hiekalle ja sielläkin on arkku. Lähköhän me tuu hypy... Hyvilti. Mitäköhän kaikkea täältä vielä löytyy? Kultaset on... Se ei kyllä tietää, kun sen kuulee ton lohkarren ääne. No mä tehdään nyt kyllä vielä sillä tavalla, että mie menen tonne vielä takaisin. I am going to do it. Be back, Ryan. Ryan. Mitenkä niinku sais semmosen oikein mahdollisimman niinku miehekkään äänen, mutta silleen, et se ei kuulosta kuitenkin ihan niinku semmoselta ihan järkyttävältä örinältä. Ryan. Ei, tuo kuulosti just siltä. Nyt mie varmasti menetin kyllä aika paljon katsojia. Paljasta uusia piirteitä miusta. Onneksi oli Ordinary Blue Slime, ei kun Green.
niin, hypihän nyt ne ylös. Ja no niin, nyt ollaankin jo heti takaisin täällä. Okei. Johtako tää muuten justiinsa sinne, missä se arkku oli? Tähän se justiinsa vii tänne hyvin. Yes, keihäs löytyy. Ja toksik. Okei, otetaan nämä täältä nopeasti ja sitten vaan painetaan hittoon. Okei. Tuossa se just oli. Mitä täällä on sitten niin erikoista, että tähän oli pistetty tämä kultainen arkku kenties? Yes! Yes, mie löysin näitä. Yes. Nää justiinsa tää ensimmäinen asia. Tää niinku tää paras asia, mitä voi löytää tässä erittäin nopeasti. Mitäs meillä sanomaan? Ordinary, ordinary, ordinary. Hyvä, hyvä. No niin. Ekaa jaksoja löydettä jo. Ekana tämmösiä hylättyjä rakennuksia. Ja yleensä, jos näitä on niinku tämmönen yksi, niin niitä on monia. Okei. Okay. Yes, enchanted boomerang. No, se kelpaa ihan aluksi. Oi! Erittäin monta. Eli täällä on jotakin kiinnostavaa. Okei, tuolla on Blinkroot. Vähän tavallinen kultakala. Okei. Täällä on jotain erikoista. Ja me tutkimme sen nyt heti. Mitä ihmettä? Okei, täällä on ainakin kultaa. Näistä puusta näitä alustoja. Mikä täällä sitten on niin erikoista, että täällä on noita nuoliansoja? Daddy Red Slime. Oi. Ja no okei, täällä ei nyt ole vielä mitään. Nyt otan se keihäs vaan siitä esille ja... Nää daddit onkin aika helppoja näköjään päihittää. Ai, kuolehan nyt sitä... Nää kullat kyllä ainakin hakataan tästä heti. Vedet pistettä valumaan tuon. Oho! Mikä ei... Ah, se oli kiimaa voi. Blue jellyfish. No ei ne kyllä on minusta ainakaan ennen ihan noin isoja kuitenkaan ollut. Okei. No niin, tää on ainakin ihan tämmönen hauska modi. Muuttaa aika paljon kyllä tätä terrariaa. Tuon noin ja... Noin. Mitähän täällä sitten löytyy? Nyt tulee oikein tämmönen heti seikkailupläjäys tässä alussa, mutta kuitenkinhan se tämäkin on taas sitten semmonen luola, että tämä ei oo yhtään mihinkään. No mitenkä se nyt koko... Okei, okay, nyt riitti. Seivästä sen. Noniin. Okei, okay, kiinnostavaa. Ja tuo nyt varmaan siellä revitte jo hiuksia päästä, niin kun mietitte, että minkä takia mien kerran näitä kaikenlaisia erilaisia tavaroita täällä. Meillä on jo vielä niihin tarve, ja mitenkä tää koko ajan pääs iskemään minua näin? Okei, okay, nyt on paha, nyt on paha. 14 vaan enää elämä jäljellä ja... Ei. No, eiköhän tässä ollut sitten tämä eka jakso, että... Niin, jotain siellä on mielenkiintoista, kun oli niin paljon noita nuoliansoja, mutta niitä me lähdetään sitten seuraavassa jaksossa tutkimaan. Toivottavasti nyt piditte tästä uudesta, kun aloitin tämän Reborn-modin. Tää tavallaan vähän niinku korvaa sen nykyisen Let's Playn, kun siinä ei oikein tapahtunut, ei nyt tapahtu mitään. Tässä ehti jo tapahtua aika paljon, löydettiin keihäs, Shine Potioni, vähän kuparia, Night Owl. No niin, tänäänkin pistetään ehdottomasti kyllä tänne. Kiveäkin pitää jossakin vaiheessa kerätä, mutta sen on hoidetta ensi jaksossa. Joten minä olen Mr. Jallu ja me nähemme seuraavalla kerralla.